Katsojat saapuivat konserttiin hyvin etukäteen. Eri-ikäiset, erikieliset ja eri ammateissa toimivat ihmiset tulivat onnittelemaan sattumaa 10-vuotispäivänsä johdosta. Heillä oli mahdollisuus tutustua myös bändin uuteen albumiin, josta löytyy paljon yllätyksiä. Sen nimi on Joo Kyllä ja se on yhden meidän uuden kappaleen mukaan nimetty. Ja albumissa on aika reipasta laulantaa, uusia kappaleita. Niistä suurin osa on meidän omaa tuotantoa. Pari sovitettua kansanlaulua ja siinä levyllä on rumpali ja basisti ovat myöskin erottamaton osa tätä koko meidän kokoonpanoa. Eli siinä ei ole vaan kvartetti pääosassa, vaan koko kuusi muusikkoa siinä. Hyvät naiset ja herrat, arvoisa yleisö, hyvää iltaa ja tervetuloa juhlakonserttiin. Tänään Kansallisen teatterin lavalla Sattuma! Sattuma on valmistanut katsojilleen 3 tunnin juhlakonsertin, jossa esitti uusia ja parhaita vanhoja kappaleitaan. Olen ylpeä, että meillä on Sattuma ja että se juhlii tänään omaa pientä juhlapäivää ja todella paljon on täällä ystäviä. Ja todella toivottaisin, että Sattumalla olisi paljon hyviä erilaisia projekteja ja me tiedämme, että he ovat todella aktiivisia ja menevät, matkustavat Amerikkaan asti ja toivotan, että ympäri Karjalaa, ympäri Venäjää, Suomessa. Kansallisen teatterin sali oli täynnä yleisöä, bändin ystäviä, tuttuja ja ihailijoita. Lapset ja aikuiset bändin jäsenten kanssa ottivat vastaan suullisia ja musiikkionnitteluja Murmanskista, Sittifkarista, Argentiinasta, Suomesta, Hollannista ja Amerikasta. Onnittelemaan Sattumaa tulivat myös paikalliset yhtyeet Asketics, Jousnenjärvet ja Jarga Sound System. Suvaitsin Sattumua, tiedän heidän monien paeloon sanoi, eräihin paeloon Arton Kelloaimo yhteensä nimenomaan tämä albumah kuului. Arto Rinteen tunnen jo pitkältä ajalta silloin, kun hän oli Myllärit yhtyeessä ja olen seurannut hänen uraansa ja tekemisiään siitä lähtien. Tässä nyt on jo itse asiassa melkein 20 vuotta, kun he rupesivat käymään Suomessa. Ja se työ, mitä hän tekee tämän bändin kanssa, nimenomaan näillä suomen kielellä karjalaksi, vepsäksi, niin on musta niin arvokasta, että se ansaitsee sen, että tulee rajan takaakin kuuntelemaan sitä. Sattuman 10-vuotispäivälle omistetut juhlakeikat saivat alkua Petroskuissa. Kesällä bändi lähtee Amerikkaan, missä yhtyeen ihailijat jo odottavat bändiä uusine ja vanhoine myönteisine lauluineen. Julia Pitunova, Eduard Petrov, Kirill Minshukov, viestit Karjala Petroskuista.